Lepo. Ilkka istuu Pohjois-Amerikan katolla. Eilen lähdettiin 12. päivällä Orient Expressiin. Kello on nyt no 10:09. Ja 6:128 näytti kello. Se on vähän liian vähän. Mutta joo. Tällä kertaa tästä porukasta topissa Ilkka ja Markus. Muut pojat taitaa olla teltalla. Ne voivat hyvin. Minä en voi hyvin. Valvottiin koko yö. Korkeus ei tunnu, mutta väsyttää. Mä oon nyt se kävellyt semmonen 10-20 askelta. Sen jälkeen on romahtanut maahan ja huohottanut mikäkin. Katsotaan menisikö ykkösellä nyt tonne Ilikan tykään. No niin, läskikympin pojat, Denalilla Randall. Ei kun menoks. Joo, mene vaan. How were we supposed to not notice that we've been betrayed? Cause your lies are clumsy and your smiles are full of fake. Guys, you can do better than this, start, it's not too late. Vielä tuli vähän lunta ja tullut edelleen. Operaatio paskapöntön metsästä salta. Täällähän se CMC. Aika shit container. Jätkä, mä löysin aarteen. Se on aika lailla puolilaista itse. Täällä Kahiltapäässissä on jo pitkään ihmetelty, miksi teltan katolle kertyy lunta. Täällä leirissä on jo pitkään ihmetelty, mihin kaikilla tällä ilmalla on niin kova kiire. Kolmas leiri. 3400 metriä. Tänään ollaan ihmetelty, miten tyhjää ahkia voi painaa niin paljon. Joo, Miten dynamiitin siteet ei toimi. Tältä näyttää. Porukkaa on. Seli on aika hyvä. Mitä sanoo Tatu? Mennyt litra aurinkorasvaa tänään. Lainerit, tai se on sitten niitä on taas käytetty. Sitä kuivuja käytetään vielä. Kovaa säpinää täällä on. Siellä ripattiin tänään pyydää. Köysistä pyydää. Kato, päivää. Päivää. Tervetuloa katsomaan meikä kripsiä.
Niin, meitä oli MC Perusi. Täällä me kasvu. Keittiö. Grönlantilaisen nykyään suomenruotsalaistuneen inuittipäällikön Nuuk Holmeeni suunnittelema. Ja sieltä Grönlannista tuotu hyvä tämmönen helvetin hyvä lumi rakentaa immoisen päälle keittiötä. Kaikilla on herkuilla. Täällä missä taijat tapahtuu. Täällä onkin MC Tuhkakuppi Tanne lukemassa vähän kirjaa. Mutta tämä on se niinku pyhistä pyhin. Semmosta. Käydään kiertelee pihaa, katsotaan mitä sieltä löytyy. Nää terassi. Täällä meikät sitten yleensä vähän grillaillaan ja tontti maksoi aivan helvetisti, mutta hei, niin maksoi kellokin. Vessa. Samaa grönlantilunta käytettiin. Täällä on vierashuone. Sieltä löytyy sisältä. Mä nyt viitteen mennä sinne, koska täällä oli vähän hässäkkää tuossa toissa viikonloppuna, eikä ole vielä siivojat akklimatisoitunut ja päässyt tänne ylös asti. Niin. Mutta sieltä löytyy kaikki oikeastaan mitä löytyy tuosta minunkin kämpästä. Tää vähän vaatimattomassa. Täällä on DJ Pöly Olli. Täysin Oulu Scratchaa. Ja sitten tässä on jotain huudia ja vähän muuta. Entä hommissa ja enemmän. Hyvä, Tatu. Pöly Olli. Yeah. Mites Scratchaa? Right on. Antai Pöly. Ei mitään. Hei. Siistiä, että jätkä kävi, mutta olisikohan se aika lähteä muualle. Noniin. Edvooli. Pelkkaa hommaa. Äskikympin pojat pääsi tänne Edvolli päälle. Yhdenlainen topitus jälleen tämäkin. Täällä Tatusalo, Lapuan Simpsion vuori. Ei kun anteeksi Denali. Tultiin tänään tänne Highcampiin eli 5200 metriä kyllähän se nyt oli. Oli aika rankka reissu. Eipä olisi usko. Kaikki odotettiin vähän helpompaa settiä. To make the revolution was on time.
Eikö oo? Meni hirmu pannut se heti alkuun. Hyvä. Kiitti Kaitsaalla. Orient Express. Tuolla jossain. Pilvien takana. Tuonne astuin. Reikä. Huhhuh. Mitä meillä on Iikka jäljellä? Mitä meillä on enää? Paljon meillä on jäljellä? Suurin piirtein. Karkeasti. Onni. Sitten oltais niinku McKinley huipulla. Via Orient Express. No niin. Ollaan jossain täällä hevon vitun järjessä. Mitä pojat sanoo? Mitäpä täällä nyt? Varmaan puoli yö kello. On yli puoli yksi. Pian se aurinko taas nousee ja rupeaa läpi. Ei kai meillä enää oo kuin 700 metriä toppiin. Ei pahastikaan. Se ei ole poika mikään. 8 herätys. 12 lähti liikkeelle. Ja nyt ollaan jossain 5,5 tonnissa ehkä. Tuolta me ollaan tultu. Ja voi sanoa, että ei ollut hauskaa. Heippa. Laskettavaa vaikka kuinka. Joka puolella. Jopa Tappanen keveni, saatana. Teräsmies Ilkka. Häh? Vähän kuuluu. Tulee videollekin. Helvetti. Mä en ois nimittäin usko. Tänä aamuna tää. Saatana. Mutta joo, kyllä pivittää siinä Orientin yläosassa pari tuntia. En mä pysty niinku sinne droppaamaan ennen kuin pääsen vähän nukkumaan. Joo, no niin hei. American katolla. Tää näyttää tämmöiltä. Ja me näytetään tämmöiseltä varmaan tosi pirteän näköisen. Kyllä. Mä ollaan otsikko päässä sinne telttaan. Ai. Whisky napsu. Ja sen jälkeen varmaan tarvii monta paljon houkutella. Pyytää siinä vähän aikaa. Kato mitä tulla. Joo. Tullahan on niinku vahvasti AMS päällä. Se on aika paljon. Of the time, I'm not the kind of guy to want this. I don't like promoting violence, but now I make an exception, eh? And I go and call out for action, yeah. This time, eh? 'Cause I don't care, I don't care, I don't care, I don't care, I don't care anymore. Next time I go shopping, eh? I take a Molotov cocktail where I go. And here's what I came
up with your project missile, so we need to stop it. Hey, burn down the castle, yeah, burn down the shop in mall. Let it burn, let it burn, let it burn. Burn down the castle, yeah, burn down the shop in mall. Beat up the guy who planned to build it, yeah. Beat up the guy who planned to build it. Kyllä. Beat up the guy who Se tulet kun paljon tänään salkku. No niin, sitten joku voisi kertoa mistä tämä sitten Sam